Hei, tänään kerron sinulle lyhytkestoisesta opiskelusta. Tärkeimpänä ehtona sille on se, että opintokokonaisuus voi kestää enintään 6 kuukautta. Opinnot voi olla melkein mitä vaan. Lisäksi sinun pitää olla vähintään 25-vuotias. Opintojen päätoimisuutta ei selvitetä, eikä TE-toimisto tai kuntakokeilu arvioi koulutustarvetta. Lyhytkestoinen opiskelu on ensisijainen työttömyysetuudella opiskelun muoto, eli jos sen ehdot täyttyy, niin silloin sitä käytetään. Lyhytkestoista opiskelua voi käyttää vain kerran työttömyysjakson aikana. Saat uuden mahdollisuuden lyhytkestoiseen opiskeluun, kun olet ollut välillä töissä ja työssäoloehto on täyttynyt. Sinut katsotaan työttömäksi opintojen aikana. Sinulla on siis kaikki työnhakijan oikeudet ja velvollisuudet. Sinun pitää esimerkiksi hakea töitä suunnitelmassa sovitulla tavalla. Lyhytkestoisesta opiskelusta pitää sopia ennen opintojen aloittamista. Poikkeuksena on se, jos olet ollut töissä silloin, kun olet aloittanut niitä opintoja. Silloin voit sopia opiskelusta jäädessäsi työttömäksi. Toinen poikkeus on se, että jos sulla on opinnot jäänyt kesken, ne on ollut vähintään vuoden keskeytyneinä, niin voit jatkaa niitä lyhytkestoisella opiskelulla. Ja näissä molemmissa tilanteissa jäljellä oleva opiskeluaika saa olla enintään 6 kuukautta. Opinnoista pitää ilmoittaa TE-toimistoon tai kuntakokeiluun. Voit esimerkiksi jättää yhteydenottopyynnön oma-asioinnissa. Opiskelusta voidaan sopia jo puhelimessa, jos kaikki tarvittavat yksityiskohdat on tiedossa. Jos tahdot tietää vielä lisää, voit lukea lyhytkestoisesta opiskelusta Suotusasunta blogista. Kannattaa tutustua myös videoon 3 kuukauden lyhytkestoisesta opiskelusta. Linkit löytyy kommenteista. Mukavia opintoja!